No, hyvää huomenta minunkin puolesta. Tänään tosissaan aiheena korkeariskinen henkilötietojen käsittely ja sitten tietosuojariskien hallinta tälleen yleisemminkin. Jahas, hetkinen, nyt heti alkuun tekniset ongelmat. No niin, nyt saatiin slaidit liikkumaan. Eli mä oon tosissaan Hanna Parviainen ja mun kanssa tänään juttelemassa teille on mun kollega Aleksi Nieminen. Me ollaan molemmat Deala Piperilta tietosuojajuristeja ja hyvin monipuolisella taustalla tehty näitä tietosuojakysymyksiä tässä jo useamman vuoden ajan. Ja sitä kautta sitten päädytty tännekin sitten teille juttelemaan. Tosissaan me ollaan jätetty tähän niin kuin loppuun aikaa kysymyksillä, kuten näissä webinaareissa on useamminkin tai on ollut aikaa, joten jos jotain kysymyksiä nousee, niin kirjoittakaa vaikka ylös ja käyttäkää sitä chattitoimintoa, niin sieltä voidaan sitten poimia noita kysymyksiä tuossa loppupuolella, jos ei sitten halua ääneen kysyä myöskin. Yes. Hei, tämän päivän agendasta tosissaan, niin aloitetaan tuolla tietosuojariskien vähän niin kuin kahdella eri tasolla, eli mitä me niin kuin oikein tarkoitetaan, kun me puhutaan tietosuojariskeistä. Käydään noita ihan peruskäsitteitä ja periaatteita vähän läpi, että ymmärretään, että ollaan kaikki samalla linjalla sitten, että tiedetään, mistä puhutaan. Ja sitten mennään siihen korkean riskin tunnistamiseen ja sen arvioimiseen, että no mikä nyt on se korkea riski, käydään vähän esimerkkejä ja sitten loppuun tosissaan tuota tietosuojahallintamallia tämmöisenä niin kuin työkaluna siihen, että mitä ja miten sitä tietosuojakokonaisuutta ja tietosuojariskejä sitten voisi hallinnoida siinä omassa toiminnassa ja omassa organisaatiossa. Ja kuten sanoin, niin loppuun sitten aikaa vielä kysymyksille ja keskustelulle. Yes, mutta pari sanaa meidän työnantajasta DLA Piperista. Mä siirrän tässä vaiheessa puheenvuoron Aleksille. Yes, kiitokset Hanna ja huomenta munkin puolesta. Tervetuloa mukaan. Tosissaan me työskennellään Hannan kanssa tämmöisessä asianajotoimistossa kuin DLA Piper. Ja kyseessä on globaali asianajotoimisto, ja jolla on niin kuin tosi vahva presenssi sekä niin kuin Euroopassa että Yhdysvalloissa. Ja ollaan tietyllä tapaa tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen liikejuridiikan toimisto ja palvellaan asiakkaita sitten kaikilla liikejuridiikan osa-alueilla, joista nyt sitten tietosuoja on niin kuin yksi ja noussut myöskin tietyllä tapaa yle aika vahvaksikin asiaksi ja semmoiseksi tietyn tyyppiseksi keihäänkärjeksi myöskin meidän toiminnassa sekä niin kuin paikallisesti että myös sitten globaalisti. No, tuossa tosissaan noita meidän palvelualueita, miten DLA Piperissa tavallaan niin kuin ollaan eri palvelut jaoteltu ja mihin nyt sitten tietosuoja meillä asettuu, niin se menee tuonne vasemmassa alareunassa olevan intellectual property and technology praktiikan alle sitten, jonka sitten sisällä tietosuoja ihmiset meillä tyypillisesti työskentelee. Voidaan mennä seuraavaan slaidiin. Mut joo, jos mennään sitten itse asiaan, niin ajattelin oikeastaan niin kuin lähteä niin kuin liikkeelle ihan niin kuin tavallaan nollasta tai sieltä niin kuin perustasosta ja niin kuin keskustella pikkusen ensin siitä, että mitä tämä niin kuin tietosuoja ylipäänsä on ja mihin sillä niin kuin pyritään ja sitä kautta ehkä niin kuin pystytään niin kuin myöskin hahmottamaan vähän paremmin sitä, että mitä niin kuin tämä tietosuojariskit sitten niin kuin on ja päästään ehkä niin kuin paremmin niihin tietyllä tapaa niin kuin käsiksi sitä kautta. Mennään vaan seuraavaan slaidiin. Tietosuojahan on yksi niin kuin jokaisen ihmisen perusoikeuksista, joka taataan sekä niin kuin Suomen perustuslain tasolla että sitten myöskin EU:n perusoikeusasiakirjassa. Ja meillähän on siellä niin kuin tavallaan kaksi tällaista niin kuin keskeistä niin kuin perusoikeutta. Yksi on niin kuin oikeus
tietosuojaa ja omien henkilötietojen suojaa, ja yksi on, ja sitten toinen on oikeus sitten yksityisyyden suojaan. Nämä kaksi tietyllä tapaa menee vähän niin kuin päällekkäin toistensa kanssa, mutta se, että mitä nyt sitten esimerkiksi tietosuoja-asetus lähtee sitten säätelemään tarkemmin näiden perusoikeuksien suojelemisesta, niin tietyllä tapaa niin kuin koskettaa tietysti niin kuin molempia, toki siitä näkökulmasta, että esimerkiksi tietosuoja-asetus sitten sovelletaan vain niissä tilanteissa, kun henkilötietoja käsitellään. Mutta tosissaan, mitä nyt sitten tietosuojalla niin kuin loppuviimein pyritään varmistamaan, niin että se voidaan niin kuin tunnistaa kaksi eri tasoa niin kuin tietosuojalle, joista ensimmäinen taso on se, että tietosuojan avulla pyritään siis varmistamaan, että se henkilötietojen käsittely ei johtaisi sellaiseen tilanteeseen, että ihmiset alkaisi kokeen, ihmiset kokisivat, että heitä niin kuin valvotaan tai tarkkaillaan. Eli pyritään niin kuin välttämään sitä tilannetta, että mun käytös alkaisi esimerkiksi muuttumaan sen seurauksena, että mulla on jatkuvasti sellainen tunne, että mua niin kuin valvotaan. Ja se on niin kuin yksi ja tavallaan se ensimmäinen taso tietosuojasta, jota sillä pyritään niin kuin varmistamaan, että tällaista ei niin kuin tapahdu. Tämähän on tietyllä tapaa suhteellisen abstrakti asia, mutta tyypillisesti tietosuojatyössä tavallaan kaikki se niin kuin suurin osa siitä työstä, niin se koskee tätä niin kuin ensimmäistä tasoa. Sitä, että tavallaan pyritään niin kuin ennakoivasti tekemään toimenpiteitä, jotta ei oltaisi siinä pisteessä, että tällaista niin kuin valvontatilannetta pääsisi syntymään. No sitten siihen niin kuin samaan tähän niin kuin ykköstasoon kuuluu myös yhtä lailla tämä tavallaan tavoite siitä, että se henkilötietojen käsittely, mitä suoritetaan, että se ei saisi johtaa siihen tilanteeseen, että ihmiset menettäisivät omien henkilötietojensa hallintakyvyn. Ja tässä on niin kuin tämä ensimmäinen taso ja mitä me nyt sitten tavallaan tästä niin kuin helppo vetää muutamia esimerkkejä tuomaan vähän konkreettia tuohon noin, niin otetaan niin kuin esimerkiksi vaikka kameravalvonta. Niin selvä on se, että jos menet kauppaan ja siellä on kameravalvonta olemassa, niin kyllähän se vääjäämättä niin kuin muuttaa hieman sitä sun käyttäytymistä. Se kameravalvonnan tarkoituksena on se, että lähtökohtaisesti sitten jossain kaupassa se, että ihmiset ei varasta tavaraa. Ja se tavallaan niin kuin yleensä myöskin sitten, jos henkilö, joka tulee kauppaan, niin huomaa, että siellä on kameravalvonta, niin silloin myöskin se muuttaa todennäköisesti hieman sitä käyttäytymistä ja tekee myöskin sitten sen tavallaan varastamisen sitten niin kuin epätodennäköisemmäksi siinä tilanteessa, että ihmisen on vaikeampi ehkä ajatella, että tässä kannattaisi lähteä sellaisiin touhuihin tekemään. Ehkä tämän ensimmäisen tason osalta myös hyvä huomioida, että tämmöinen niin kuin valvontatilanne, sehän ei niin kuin välttämättä edellytä sitä, että henkilötieto olisi suoranaisesti käytetty väärin, että olisi jotain niin kuin suoranaista väärinkäyttöä henkilötiedoille ollut. No sitten tämä seuraava taso niin kuin tietosuojassa on sitten ehkä niin kuin vähän helpommin hahmotettavissa oleva taso ja se liittyy siihen, että nyt sitten jotain niin kuin konkreettista haittaa tai vahinkoa sen henkilötietojen käsittelyn seurauksena tapahtuu. Ja tämmöisiä nyt vahinkoja sitten tyypillisesti voi olla esimerkiksi tietoturvaloukkaustilanteet tai sitten jonkun tyyppiset muut virheet siinä henkilötietojen käsittelyssä, että meillä on virheitä tietokannassa ja automaattinen henkilötietojen käsittely sitten johtaa esimerkiksi jonkun tyyppisiin negatiivisiin päätöksiin virheellisten tietojen perusteella. Että tässä on niin kuin nämä kaksi perustasoa, ja nyt kun me viedään tämä ajatus tavallaan tähän tietosuojariskien hallintaan, niin nämä molemmat tasot meidän pitää niin kuin ottaa huomioon, että tavallaan pystytään molemman tason riskejä sitten hallitsemaan ja sitten niitä mahdollisia konkreettisia riskejä ja haittoja, mitä sieltä tunnistetaan, niin myöskin mitikoimaan. Seuraava slide. Okei, no tässä muutamia esimerkkejä nyt sitten vielä tuohon edelliseen liittyen. Eli
nyt mä kävin tuolla Mutella, siellä on jollain ääni päällä. Mutta joo, muutama esimerkki tosissaan tuosta niinku valvonnasta ja omien tietojen hallinnan menettämistä. Okei, se on varmaan niinku selvä esimerkki, se kameravalvonta. Mutta sitten jos niinku otetaan tämmöisiä oikean elämän tapauksia, missä nyt sitten niinku riskienhallinta olisi, on tietoisen riskienhallinta on hieman pettänyt, niin on esimerkiksi tämmöinen oikean elämän keissi, missä koulussa otettiin käyttöön kasvojen tunnistusohjelma, jonka avulla pyrittiin ja alettiinkin myös sitten seuraamaan oppilaiden paikallaoloa siellä koulussa. Ja tosissaan tämän osalta se kyseinen rekisterinpitäjä, eli se koulu ei ollut arvioinut tämä henkilötietojen käsittelyyn liittyviä riskejä lainkaan, ja myöskin tämä johti sitten viranomaistoimiin, eli tämmöinen tapaus, oikean elämän tapaus löytyy Ruotsista. Sitten ehkä niin kuin erittäin tyypillisiä tilanteita, mitä ikävä kyllä niin kuin edelleen jatkuvasti niin kuin näkee, tavallaan niin kuin tietyn tyyppinen jatkuva ongelma tapaus niin kuin tietosuojan saralla on tämä niin kuin henkilötietojen niin kuin luovuttaminen tietyllä tapaa niin kuin piilosta siten, että se henkilö, kenen tiedoista on kyse, ei niin kuin ole siitä tietoinen, että hänen henkilötietoja sitten luovutetaan jonnekin kolmansille osapuolille tyypillisesti markkinointitarkoituksiin, ja tässä on niin kuin tavallaan tämän niin kuin valvonnan ja omien tietojen hallinnan menettämisen se perustilemma, että kun henkilötietoja käsitellään, niin silloinhan meillä pitäisi olla niin kuin tietyllä tapaa jonkunasteisesti tuoda sitä balanssia siihen sen läpinäkyvyyden kautta, että se ihminen pystyisi itse ensinnäkin ymmärtämään, että nyt hänen henkilötietojensa tästä käsitellään tai jonkun tyyppistä valvontaa on hänen kohdistetaan, ja B sitten myöskin hallitsemaan sitä, että miten hänen tiedot voi niin kuin liikkua ja millekin eri osapuolille. Eli toi on niin kuin tyypillisesti tämän valvonnan ja omien tietojen hallinnan menettämisen osalta se ensimmäinen mitikointikeino, että meillä on läpinäkyvää informointia, mitä me kohdistetaan sitten niihin henkilöihin. No joo, sitten tosissaan tietosuoja- ja tietoturvaloukkausten osalta, mitä tuossa äsken juttelinkin, niin ei tarvitse varmaan sen ihmeemmin availla, mutta esimerkkejä nyt tietysti löytyy näistä paljon, ja meillä Suomessa tietysti tämä vastaamatapaus on nyt se ehkä se paras tai kuuluisin esimerkki nyt siitä, kun tietosuojariskien hallinta on sitten ilmeisesti pettänyt ja tota, ei tosissaan rekisterinpitäjä ole niin kuin arvioinut siitä omasta henkilötietojen käsittelystä aiheutuvia riskejä kunnolla ehkä ja tehnyt sitten niiden perusteella tarvittavia sitten tietoturvatoimia sen niiden tietojen suojaamiseksi. Eli tämä niin kuin selkeä esimerkki siitä. Ja tosissaan sitten niin kuin mainitsin, niin tällaiset tietosuojaloukkaukset, ei ehkä niin kuin suoranainen tietoturvaloukkaus välttämättä, niin tällaisia sitten voisi olla esimerkiksi sitten jonkun tyyppiset kielteiset luottohakemukset, jotka sitten tehdään vaikka automaattisen päätöksenteon perusteella, ja sitten jos ne perustuu vaikka sitten puutteellisiin tai virheellisiin tietoihin, niin silloinhan kyseessä on myös tällainen tietosuojaloukkaus, ja riskialien avulla myöskin sitten pyritään tällaisia tilanteita sitten ehkäisemään. Seuraava slide. Ennen kuin päästetään sitten Hanna niin kun oikeastaan niin kun eteneen tarkemmin sitten siihen, että miten niitä niin kun korkeita riskejä tunnistetaan ja hallitaan, niin ajateltiin, että voisi olla vielä ihan hyvä käydä muutamat peruskäsitteet ja periaatteet läpi, mitä tietosuojaan liittyy. Ota vaan seuraava slide. Oikeastaan aika nopeasti, mä uskon, että tämä on varmaan aika monelle jo suhteellisen tuttuja käsitteitä, mutta käydään kuitenkin nyt vielä läpi. Eli tietosuoja-asetus, joka tuo mukanaan tämän velvoitteen arvioida ja hallinnoida
henkilötietojen käsittelyyn liittyviä riskejä, niin sitähän sovelletaan aina niissä tilanteissa, kun käsitellään henkilötietoja. Eli siinä on niin kuin jo kaksi perusmääritelmää, jotka pitäisi niin kuin ymmärtää, jotta ymmärretään myöskin se, että missä tilanteissa sitä tietosuojaisuutta sitten sovelletaan. Henkilötiedon osalta, mitä se nyt sitten tarkoittaa, se on äärettömän laaja käsite. Joskus voi jopa kuulla kritiikkiä siitä, että se on liiankin laaja käsite, mutta sillä siis tarkoitetaan ensin mitä tahansa tietoa, minkä avulla sitten luonnollinen henkilö voidaan suorasti tai epäsuorasti tunnistaa. Eli tällaisia suoria tunnistetietoja tietysti on niin kuin henkilön nimitiedot, ehkä valokuvat ja niin edelleen, josta niin kuin heti voidaan tunnistaa, että kuka henkilö tässä on kyseessä. Ja sitten tällaisia epäsuoria tunnistetietoja voi olla sitten esimerkiksi jotkut henkilön ID-numerot, muut tunnistenumerot, ehkä IP-osoitteet, tämmöiset, joiden avulla pystytään selvittämään, että kuka nyt on se luonnollinen henkilö, jota tämä epäsuora tunnistetieto sitten koskee. Mutta erittäin laaja käsite kyseessä, ja tosissaan sen vuoksi käytännössä niin kuin kaikilla yrityksen liiketoiminnan osa-alueilla vääjäämättä käsitellään henkilötietoja. Ja se on ihan selvää. Tästä syystä on tietysti myöskin selvää, että koska tuo niin kuin tietosuoja-asetuksen tavallaan kaappaa kaikki yrityksen liiketoiminnan eri osa-alueet, on myös selvää, että meidän on pakko pystyä keskittymään niihin kaikista merkittävimpiin henkilötietojen käsittelytoimiin, mitä meillä on. Eli niihin käsittelytoimiin, joista sitä riskiä sitten niille luonnollisille henkilöille voi aiheutua. Eli niihin meidän on pakko pystyä tietyllä tapaa niitä paukkuja pistämään. Eli me ei voida tavallaan niin kuin lähestyä kaikkea meidän organisaation henkilötietojen käsittelyä samalla tavalla tai samalla tarkkuustasolla. No sitten tuo käsittely, sekin on yhtä lailla laaja niin kuin käsite, ja pitää sisällään käytännössä niin kuin kaikki toimenpiteet, mitä niin kuin henkilötiedolle tehdään, henkilötietojen keräämisestä, niiden tallentamisesta, poistamisesta, siirtämisestä, luovuttamisesta ja niin edelleen. Eli kaikki tavallaan ne toimenpiteet, mitä sitten sen henkilötietojen keräämisestä lähtien niille tehdään. Myöskin simppeli tavallaan niin kuin pääsy henkilötietoihin ilman, että me niin kuin sinällään kohdistetaan mitään muutostoimenpiteitä niihin henkilötietoihin, niin on jo itsessään henkilötietojen käsittelyä. No sitten se henkilö, kenen tiedoista on kyse, niin siihen viitataan aina tällaisena niin sanottuna rekisteröitynä. Eli se rekisteröity on aina se, kenen henkilötiedoista on kyse. Sitten meillä on, kun mennään sinne velvoitteiden piiriin, niin tavallaan niin kuin kaksi tällaista toimijaa, joihin tietosuoja-asetus sit kohdistaa erityyppisiä velvoitteita, joista nyt pääasiallinen niin kuin vastuutaho henkilötietojen käsittelyn osalta on aina rekisterinpitäjä, ja rekisterinpitäjä tarkoittaa siis sitä tahoa, joka määrittelee, että miten ja miksi henkilötietoja sitten käsitellään. Se on tyypillisesti se yritys nyt sitten, joka kohdistaa henkilötietojen käsittelyä sitten omiin työntekijöihinsä, omiin asiakkaisiinsa, työnhakijoihinsa ja niin edelleen. Eli se on se taho, joka aina tekee niitä päätöksiä siitä henkilötietojen käsittelystä, ja nimenomaan painopisteellä ehkä sen henkilötietojen käsittelyn tarkoituksista. Sitten meillä on se toinen vastuutaho, jolla sitten tietosuoja-asetus kävin taas muuten puolella, mutta tullaan takaisin. Eli se on niin sanottu henkilötietojen käsittelijä, joka siis suorittaa sitten henkilötietojen käsittelyä tämän rekisterinpitäjän lukuun ja rekisterinpitäjän ohjeistusten varassa. Eli tyypillisesti
tämmöinen henkilötietojen käsittelijä on sitten joku palveluntarjoaja, joka sitten rekisterinpitäjän toimeksiannosta on sitten palkattu hoitamaan jotain tiettyjä henkilötietojen käsittelytoimenpiteitä. Ja mitä tulee sitten tietosuojan riskien hallintaan, niin se on tyypillisesti nimenomaan tämä rekisterinpitäjä, joka vastaa siitä, että ne tietosuojariskit huomioidaan, arvioidaan ja myöskin sitten tarvittavat toimenpiteet niiden riskien mitikoimiseksi sitten implementoidaan. Sitten ollaan otettu tuohon tällainen käsite, joka on erittäin keskeisessä asemassa nyt tämän riskienhallinnan kannalta, eli tällainen kuin sisäänrakennettu ja oletusarvoinen tietosuoja. Tämä on ihan keskeisiä johtavia periaatteita tietosuoja-asetuksessa ja tavallaan tuo sen niin kuin riskien hallinnan sekä niin kuin sellaisena niin kuin ennakkovelvoitteena että myöskin sitten sen niin kuin henkilötietojen käsittelyn aikana jatkuvana velvoitteena mukaan niin kuin tuonne rekisterinpitäjän niin kuin vaatimusten ja velvoitteiden piiriin. Eli sisäänrakennettu oletusarvoinen tietosuoja yksinkertaisesti tosissaan edellyttää sitä, että se rekisterinpitäjä arvioi sen suorittamasta henkilötietojen käsittelystä aiheutuvat riskit nimenomaan sinne niiden rekisteröityjen, eli niiden luonnollisten henkilöiden oikeuksille ja vapauksille. Ja tämä riskiarviointi on nyt sisäänrakennettu oletusarvoisen tietosuojan mukaisesti. Sitä on suoritettava sekä ennen sitä käsittelyä, eli silloin kun määritetään, että miten me tullaan käsittelemään henkilötietoja, että sitten myöskin siinä vaiheessa, kun henkilötietoja koko ajan käsitellään. Ja sisäänrakennettu ja oletusarvoisen tietosuojan mukaisesti, niin tämä riskien hallinnan tavoitteena on se, että se rekisterin pitää noudattaa tietosuoja-asetuksen vaatimuksia sekä se, että rekisteröityjen oikeuksia sitten suojataan. Voidaan mennä seuraavaan slaidiin. Tosissaan vielä, kun katsotaan vähän tarkemmin sitä sisäänrakennettua oletusarvoista tietosuojaa, niin ehkä niin kuin ensimmäinen tärkeä pointti siinä on ymmärtää ja huomioida se, että kenen riskejä meidän on tässä tarkoitus nyt niin kuin arvioida ja hallinnoida, ja siinä on nimenomaan kyse niiden rekisteröityjen henkilöiden riskeistä. Eli nyt tietyllä tapaa rekisterinpitäjän pitää sitä ehkä niin kuin tyypillisestä niin kuin riskien arviointimaailmasta, missä arvioidaan niin kuin riskejä omalle organisaatiolle, niin pitää ehkä ottaa pikkusen erityyppinen lähestymistapa ja näkökulma siihen tietosuojariskien arviointiin. Eli nyt sun pitäisi pystyä asettumaan sen rekisteröidyn henkilön saappaisiin ja miettiä, että minkä tyyppisiä riskejä siitä meidän suorittamasta henkilötietojen käsittelystä sitten näille henkilöille voi aiheutua. Ja tavoitteena tietysti on tunnistaa ne riskit, mutta sitten ehkä ennen kaikkea kuitenkin toteuttaa sitten niiden tunnistettujen riskien mitikoimiseksi tarvittavat tekniset ja organisatoriset toimenpiteet. Ja mistä nyt sitten sisäänrakennettu oletusarvoinen tietosuoja niin kuin tässä yhteydessä niin kuin erityisesti puhuu tai mihin se niin kuin viittaa, niin se viittaa nyt erityisesti tietojen pseudonymisointiin. Eli yhtenä tällaisena niin kuin toimenpiteenä riskien madaltamiseksi, niin tietojen pseudonymisointi on niin kuin selkeä toimi, jonka avulla niin kuin tyypillisesti riskejä pystytään aika hyvin jo hallinnoimaan. Eli pseudonymisoinnillahan tarkoitetaan siis sitä, että ne suorat tunnisteet sitten siitä henkilötietojoukosta, mitä me käsitellään, niin poistetaan siten, että nyt ulkopuolinen, joka voisi mahdollisesti vaikka päästä sitten luvatta meidän järjestelmään sisään, niin ei pysty tunnistamaan niiden tietojen perusteella rekisteröityjä, vaan sen tunnistamisen tekemiseksi, niin sitten se ulkopuolinen tarvitsisi
sitten pääsyn johonkin referenssi- tai viitetietokantaan, missä sitten tavallaan se tunnistetieto on suojattu suojassa. Eli tämä on niin kuin selkeä niin kuin esimerkki, mikä sieltä sisäänrakennetun ja oletusarvoisen tietosuojaperiaatteelta tulee. No sitten toinen esimerkki tai viittaus, mihin sisäänrakennetun ja oletusarvoisen tietosuojan periaatteen alla niin kuin tehdään, niin on tämä tietojen minimointivaatimus. Eli se, että nämä tekniset ja organisatoriset toimenpiteet, mitä sitten niiden riskien pienentämiseksi tehdään, niiden pitäisi niin kuin nimenomaisesti nyt sitten myöskin pyrkiä siihen, että se tietojen käsittely on mahdollisimman pitkälle minimoitu, eli se henkilötietojen käsittely sitten tosiasiallisesti tapahtuu siten, että me kerätään ja käsitellään ihan vain välttämätön määrä tietoja suhteessa sen käyttötarkoituksen toteuttamiseksi, mikä sitten kulloinkin kyseessä on. Sitten on ehkä hyvä huomioida, niin kun, jos pikkusen vielä menet yhden taaksepäin, se, että sisäänrakennettu oletusarvoinen tietosuoja ilman muuta pitää niin kun viedä mukaan suoraan järjestelmän kehitykseen. Et se on niin kun tärkeää huomioida, että tavallaan nämä henkilötietojen käsittelyn niin kun perusvaatimukset on sinne vietävä, eli nimenomaan tämä tietojen minimointi ja säilytyksen rajoittaminen on sellaisia asioita, jotka sitten järjestelmän kehitykseen on vietävä, ja tyypillisesti edelleen niin kun näkee hyvin paljon sellaisia järjestelmiä, joissa toi säilytyksen rajoittaminen on esimerkiksi erittäin vaikeaa, että me ei pystytä niin kun järjestelmiin, ainakaan tämmöisiin legacy-järjestelmiin, vanhoihin järjestelmiin, joita ei ole kehitetty ehkä sitten tietosuoja-asetuksen aikana, niin on kyseessä paljon sellaisia järjestelmiä edelleen olemassa, mihin me esimerkiksi automaattisesti pystytään määrittelemään tiettyjä säilytysaikavaatimuksia, että missä vaiheessa se meidän järjestelmä automaattisesti lähtee poistamaan henkilötietoja, mutta tällaiset seikat on ilman muuta otettava huomioon nyt jatkossa kaikkien järjestelmien osalta. Sitten vaan seuraava slide. No sitten jos me katsotaan sitä, että ennen kuin vielä päästään Hannan niin kuin menee enemmän käytäntöön, niin vielä teoriatasolla muutama sana siitä, että missä tilanteissa nyt tietosuoja-asetus edellyttää sitä, että se rekisterinpitäjä hallinnoi tietosuojariskejä. Ja se on itse asiassa esiintyä tämä tietosuojariskien hallinta niin kuin yllättävänkin monessa paikassa. Ja se sisältää luonnollisesti, niin kuin äsken käytiin läpi, tämän käsittelyn suunnittelun ja sitten sitä kautta myöskin sen tietoturvan, eli se, että totta kai siinä käsittelyn suunnitteluvaiheessa myös ilman muuta meidän on otettava huomioon se, että ne tarvittavat tietoturvatoimenpiteet sitten suhteessa siihen käsittelyn riskiin, mikä meillä on niin kuin kulloinkin kyseessä. Sitten toinen paikka. Selkeä paikka, missä tietosuoja-asetus edellyttää riskiarviointia, on nimenomaan nämä tilanteet, kun me ulkoistetaan sitä henkilötietojen käsittelyä sitten sinne palveluntarjoajille, eli näille henkilötietojen käsittelijöille, niin näissä tilanteissa se rekisterinpitäjän on käytännössä siis arvioitava, että onko tämä meidän palveluntarjoaja nyt sellainen, joka on turvallinen ja pystyy varmasti toteuttamaan tietosuoja-asetuksen vaatimukset ja rekisteröityjen oikeuksien suojan. No sitten on nämä korkean riskin käsittelytilanteet, jotka edellyttää sitten tätä vaikutusten arviointia. Silloin Anna puhuu tuosta tarkemmin, mutta tuolla ilman muuta sitten tällainen tietyllä tapaa vähän vielä niin kuin korkeamman vaatimustason niin kuin riskien hallinta on olemassa. Ja sitten meillä on tietoturvaloukkaustilanteet, joiden yhteydessä myös sitten rekisterinpitäjän velvoitteena on hallinnoida niitä riskejä, mitä sitä tietoturvaloukkauksesta sitten mahdollisesti seuraa, eli siinäkin yhteydessä sitten rekisteröityjen oikeudet ja vapaudet pitää sitten huomioida ja tarvittavat tekniset organisatoriset toimenpiteet sitten tehdä, jotta tietoturvaloukkauksen
sitten haittavaikutukset pystyttäisiin niin kuin pitämään mahdollisimman pieninä. Sitten varmaan voisin antaa Hannalle puheenvuoron, niin voit jatkaa sitten enemmän käytännön tasolla. Yes, hei kiitos Aleksi. Jatketaan tosissaan tuon kolmannen palluran kohtaan syventymistä. Noista kaikista aiheista voisi niin kuin oman webinaariaiheensa pitää, mutta keskitytään tänään tähän korkean riskin tunnistamiseen ja riskin arviointiin. Tästä me vähän Aleksi hyvin juttelikin jo, mutta että mitä nyt niin kuin oikeasti tarkoitetaan sillä, että tunnistetaan se korkea riski? Korkean riskin tilanteita ja miten käytännössä lähtee lähestymään tämmöistä niin kuin arviointitilannetta ylipäätänsä. No, kuten tässä nyt on koitettu terottaa, niin tosissaan tärkeintä on se, että vinksautetaan ne omat aivot sieltä normaalista organisaation riskien arvioinnista siihen rekisteröidyn henkilöasemaan, siihen, että mitä vaikutuksia sillä henkilötietojen käsittelyllä on sille oikealle ihmiselle, joka on siinä käsittelyn kohteena. Ja niin kuin hyvä tapa on niin kuin tähän lähteä semmoista niin kuin yleisten riskiteemojen kautta niin kuin käymään läpi, että no mitä vaikutuksia, just mitä tässä nyt on vähän niin kuin puhuttukin, että no, onko niin kuin tämmöisiä tietoturvavaikutuksia, onko niitä tietojen minimointiin liittyviä, että kerätäänkö liikaa tietoja, mitä muita niin kuin tämmöisiä yleisempiä teemoja siihen niin kuin korkeaan riskiin voi olla, ja sitten lähtee menemään sinne yksityiskohtaisemmalle tasolle. Ja se, miten tämä niin kuin käytännössä onnistuu, niin mennään sinne rekisterinpitäjän päivittäiseen toimintaan. Eli niin kuin mitä ihan käytännössä tehdään, millaisia prosesseja siellä niin kuin organisaatiossa on olemassa, mitä se meidän toiminta on. Ja siellä lähdetään sitten niin kuin, säännöllisesti käymään läpi niitä omaa toimintaa, esimerkiksi yksikkökohtaisesti, prosessikohtaisesti, ja suosittelen tämmöisiä niin ihan säännöllisiä riskiarviointeja sitten järjestämään, missä niin kuin luodaan sitä keskustelua siellä organisaation sisällä ja nostetaan niitä ajatuksia esiin, että no, mites tämä meidän toiminta vaikuttaa tähän ympäröivään maailmaan. No, tässä on sitten muutamia esimerkkejä näistä korkeariskisistä niin kuin henkilötietojen käsittelytarkoituksista ja tämmöisistä, niin kuin minkälaisia, mitä ne niin kuin sit voi käytännössä olla. Ja ihan ensinnäkin, niin tämä ei ole kattavallista ja niin kuin on paljon korkeariskisiä toimintoja, jotka ei tälle listalle ole päässyt, mutta suosittelen tutustumaan esimerkiksi tuolla tietosuojavaltuutetun sivuilta löytyvään, siellä menee organisaatiot ja sitten ne arvioi käsittelyn riskit ja vaikutukset, niin sieltä löytyy hyviä riskilistoja sen oman ajattelun tueksi ja mistä pääsee niin kuin liikenteeseen tässä kokonaisuudessa. Mutta jos tätä nyt vähän katsotaan näiden esimerkkien kautta, niin ne teemat, mitä täällä niin kuin on niin kuin tunnistettu, jo niin kuin lähtökohtaisesti, niin on tämmöisen niin kuin uusien teknologioiden käyttäminen, automaattinen päätöksenteko, yleinen niin kuin automaattinen tietojen käsittely. Eli jos siellä niin kuin, täällä on muutamia esimerkkejä, esimerkiksi tuolta, että automaattinen esikarsinta rekrytoinnissa, eli joku tämmöinen tekoälyjärjestelmä tai muu vastaava esikarsinta tekee päätöksiä siitä, että kuka hakija otetaan vaikka sinne työhaastatteluun ilman, että siellä on ihmistä välissä katsomassa sitä kokonaisuutta. Tai sitten jotenkin työntekijöitä arvioidaan ja pisteytetään tämmöisen niin kuin automaattisen järjestelmän kautta. Ja sillä voisi olla vielä tämmöisiä niin kuin oikeudellisia vaikutuksia tai muita merkityksellisiä vaikutuksia tälle henkilölle, esimerkiksi vaikka, että
tähän tämän arvioinnin ja pisteytyksen kautta sitten niin kuin jaetaan jotain bonuksia tai se vaikuttaa suoraan palkkaukseen tai johonkin muuhun urakehitykseen. Sitten tämmöiset muut uudet teknologiat, joissa käsitellään myöskin vaikka jotain arkaluonteisia, tämmöisiä syvästi sinne yksityisyyden suojan piiriin kuuluvia tietoja, niin tämmöiset on kanssa tunnistettu korkeariskisiksi. Tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen kulunvalvonta näillä silmän iiriskannereilla. Jos tämmöistä uutta teknologiaa tuodaan osaksi, niin nämä tulee arvioida sitten vähän tarkemmin. Eli tosissaan se hyvä mainita tässä vaiheessa, eli tämä, että joku käsittely sisältää korkean riskin niille henkilötiedoille, niin ei välttämättä, se ei suoraan tarkoita sitä, että se olisi kiellettyä, vaan se pitää arvioida tarkemmin ja käydä läpi yksityiskohtaisesti, että no mitkä ne on ne vaikutukset, miten me voidaan mitikoida, miten me voidaan hallita, pienentää niitä riskejä, ehkä poistaa joitain riskejä sieltä kokonaan. Ja että onko jotain toimintaa, että pystytäänkö tätä meidän toimintaa parantamaan jollakin tapaa, että me vähän muutetaan sitä meidän käsittelymalleja. Yes. No hei, sitten muita esimerkkejä. Tuolla on nyt muun muassa niin kuin rikostuomioiden käsittely, tai jos yhdistellään eri tietokantoja, eri lähteistä kerätään tietoja ja niitä sitten niistä saatavia tietoja yhdistellään, vaikka nyt esimerkiksi tuommoisten niin kuin petosten ehkäisemiseksi. Eli ihan täysin valideja perusteita, mutta se, että tämmöinen voi olla niin kuin ennakoimatonta sille henkilölle, joka sen kohteena on, niin tämmöiset tulee sen takia arvioida vähän tarkemmin. Ja sitten myöskin, jos se käsittely on hyvin laajamittaista, mikä on siis taas näitä hyvin niin kuin itsessäänkin jo hyvin epämääräinen käsite, mutta esimerkiksi jos asiakkaat sijaitsee useissa maissa tai ne on hyvin suuri tämmöinen joukko jostakin tietystä väestön osasta tai tietystä ikäluokasta tai jostakin muusta tämmöinen niin kuin maantieteellisesti laaja, määrällisesti suuri tai sitten prosentuaalisesti jotenkin tämmöinen merkittävä osio, niin se ihan puhdas tiedon määrä lisää sitä niin kuin riskitasoa myöskin. Ja sitten vielä jos tämmöisiä valvotaan tämmöisiä laajoja yleisiä alueita, eli kameravalvonta on tästä nyt niin kuin hyvä ja tyypillinen esimerkki, niin se on yksi tämmöinen korkeaksi riskiksi tunnistettu alue, ja myöskin se, että jos ne käsittelyn kohteena olevat henkilöt on jollakin tapaa semmoisessa niin sanotusti heikommassa asemassa, eli heille ei ehkä ole yhtä niin kuin helppoa valvoa niiden omien oikeuksiensa toteutumista tai niin kuin valvoa, että, tai ymmärtääkään välttämättä sitä, että miten heidän tietojaan käsitellään. Eli käytännössä, jos siellä on niin kuin tämmöisiä esimerkkejä näistä heikommista ryhmistä, niin on just lapset, jotka ymmärrettävästi oman kehitystasonsa mukaisesti ei vielä hahmota sitä maailmaa samalla tavalla kuin aikuiset. Sitten toisaalta se niin kuin ikäpolun toinen pää, eli siellä vanhusten tietojen käsittely, niin yhtä lailla siellä voi olla jo heikentynyttä kykyä arvioida sitä niin kuin omaa tilannettaan, omaa henkilötietojen käsittelyä. Tai sitten myös yksi esimerkki, mikä on tyypillistä, niin potilaiden tietojen käsittely, koska niin kuin, se samaan tapaan niin ei välttämättä niin kuin ole joko henkistä tai fyysistä kapasiteettia niin kuin siihen omien tai niin kuin ihan vaan puhtaasti mahdollisuuttakaan niin näiden omien tietojen käsittelyn tarkempaan analysointiin. Mut tosissaan niin suosittelen, kun lähdette miettimään näitä korkeariskisiä henkilötietoja, niin tutustukaa näihin viranomaisten sivuihin, sieltä löytyy hyviä esimerkkejä, siellä on tämmöisiä niin kuin listauksia, mistä saa niin kuin sen ajatuksen oikealle polulle rullaamaan. No, mitä sitten sen jälkeen, kun se
on tunnistettu tämmöinen korkeariskinen käsittelytoimi, niin se ei valitettavasti pääty siihen se työ, vaan siitä se varsinaisesti sit niinku se tarkempi arviointi alkaa. Eli se, niinku tää korkeariskin tunnistaminen on se lähtökohta, että osataan sijoittaa tai niinku käyttää ne rajalliset resurssit oikein ja kohdistaa ne niihin olennaisiin käsittelytoimiin. Ja tosissaan sen jälkeen, kun on tämmöisiä niin kuin alustavasti tunnistettu näitä korkeita riskejä missä käsittelyssä, niin niille käsittelytoimille pitäisi tehdä tämmöinen tietosuojan vaikutusten arviointi, jota kutsutaan myös paljon tämmöisellä tästä englanninkielisestä termistä Data Protection Impact Assessment tulevalla lyhenteellä, eli DPIA. DPIA on kanssa siis, tämä on niin kuin systemaattisempi kuvaus siitä, että mitä siinä korkeariskisessä henkilötietojen käsittelyssä oikein tapahtuu. Ja tästä tosissaan myös just se, eli arvioidaan sille luonnolliselle henkilölle, sille oikealle ihmiselle aiheutuvia. Tietosuoja-asetuksessa puhutaan näistä oikeuksien ja vapauksien kannalta korkeasta riskistä. Eli mennään ihan jopa sille tasolle, että millä tavalla tämä niin kuin käsittely vaikuttaa niihin niin kuin henkilön tietosuoja-oikeuksiin, mutta myös ihan sinne perus- ja ihmisoikeustasolle. Eli vaikuttaako se vaikka jollakin tapaa sananvapauteen tai elinkeinovapauteen tai sitten ihan radikaalimmissa tapauksissa niin jopa siihen niin kuin oikeus elämään tai ja tuohon henkilökohtaiseen koskemattomuuteen. Eli niin kuin mennään ihan jopa niin syvälliselle tasolle sitten mahdollisesti. No, jos vähän käytännön kautta lähdetään miettimään, eli näihinkin löytyy hyviä työkaluja näihin tietosuojavaikutusten arviointeihin, eli löytyy tietosuojavaltuutetulta ja sitten löytyy myös muilta eurooppalaisilta tietosuojaviranomaisilta, esimerkiksi Ranskan tietosuojaviranomainen CNIL, niin on myös julkaissut sitten tämmöisen työkalun. Ja toki jos ei näitä itse halua tehdä tai kokea liian vaikeaksi, niin muun muassa meillä DLA Piperilla on kanssa sitten niin kuin mallit ja metodologiat ja niin kuin työkalut olemassa näihin. Mutta ihan ylipäätänsä, jos mietitään käytännössä taas, että no kun on nyt tunnistettu se korkeariskinen käsittelytoimi, niin mitä sen jälkeen, että mun pitäisi tämmöinen vaikutusten arviointi sitten tehdä. Niin jos suinkin mahdollista, niin tämä tietosuojan vaikutusten arviointi tulisi tehdä ennen sen käsittelyn aloittamista. Mutta monesti käytännössä tämä tilanne on se, että se niin kuin tunnistetaan, että tämmöinen käsittely, jota jo suoritetaan, joka on jo niin sanotusti livenä, niin sitten kun ruvetaan sitä vähän tarkemmin arvioimaan, tai se on ehkä jo alkanut ennen GDPR-voimaantuloa, niin tunnistetaan, että tässä on tämmöinen korkea riski, että tätä pitäisi vähän arvioida tarkemmin. Niin sitten sen jälkeen, kun se on tunnistettu, niin olennaista on just rajata se arvioinnin kohde mahdollisimman selkeästi. Eli tämä vaikuttaa siihen, että millaisia lopputuloksia sillä DPIAlla sitten saadaan. Eli niin kuin riittävän kapea skouppi, esimerkiksi joku järjestelmä tai joku prosessi, missä niitä henkilötietoja käsitellään. Ja sitä kautta sitten niin kun keskitytään aina kuitenkin silleen yhteen asiaan kerrallaan. Hyvä kuitenkin huomioida, että liian kapeaksi ei kannata sitä skouppia. Tämä on vähän semmoinen taiteilu, että no pitäisikö tässä nyt, otetaanko vähän lisää, vähän kavennetaanko, mutta liian kapeaksi ei kannata myöskään sitä skouppia vetää, koska se tarkoittaa sitä, että siitä kokonaisuudesta voi jäädä jotain huomaamatta. Tuosta kameravalvonnasta on puhuttu aikaisemmin, niin se on nyt yksi semmoinen selkeä kokonaisuus, mistä tämä niin kuin voi ehkä hahmottaa hyvin käytännössä, niin tästä niin kuin skoopista. Eli se on selkeä, siinä on niin kuin selkeät rajat, että mitä niin kuin, missä laajuudessa se on, ja sitten taas toisaalta, että ei ole mitään järkeä, että jokaiselle, että jos on vaikka niin kuin useassa eri paikassa, toimipaikassa noita
kameroita, niin ei ole välttämättä järkeä, että jokaiseen tehdään omaa erillistä arviointia, vaan että käydään se koko kameravalvonnan kokonaisuus yhtenä arviointina. Ja sitten ehkä kolmas, mikä on niin tässä se olennainen, niin on se, että otetaan sieltä organisaatiosta mukaan ne, joilla on ymmärrys tästä arviointikohteesta, eli niin jotka päivittäisessä työssään työskentelee tämän teeman parissa. Eli on suositeltavaa, että sitä arviointia tehdään vähän isommalla porukalla. Siellä on vaikka ne niin järjestelmän pääkäyttäjät mukana, joku, joka ymmärtää sitä teknologisesta ja tietoturvapuolesta, sit mahdollisesti sieltä niin sopimuspuolelta joku juridisen taustan, niin kuin, juristi tai joku muu, joka on vaikka niin se, niitä sopimuksia kumppaneiden kanssa pyöritellyt, ja sitten joku henkilö, joka vaikka ihan päivittäisessä työssään käyttää sitä arvioitavaa järjestelmää, että hän pystyy tuomaan sitä, että no miten se käytännössä toimii se järjestelmä ja miten sitä oikeasti käytetään. No, tässä on sitten vielä vähän niin kuin siitä, että mitäs osioita se DPR sitten pitää sisältää, niin sehän on tosissaan tämä tämmöinen järjestelmällinen kuvaus siitä arviointikohteesta, eli mitä käsitellään, miksi, mitä tietoja, kenen tietoja, missä järjestelmissä, ja tämmöinen, niin kuin siirretäänkö henkilötietoja EU-alueen ulkopuolelle, niin nämä on muun muassa semmoisia, mistä sitten tunnistetaan niitä riskejä, että millä alueella ne riskit mahdollisesti on. Ja sitten tämä edellyttää, että siellä on tämmöinen arviointi siitä, että onko tämä käsittelytoimi oikeasuhtaista siihen tavoiteltuun tarkoituksiin nähden, eli onko se niin kuin, sopusuhdassa, että no mitä halutaan saavuttaa ja mitä me oikeasti tehdään. Esimerkiksi sen, että mitä tietoja kerätään. Sitten tämän jälkeen niin lähdetään käymään niitä riskejä tarkemmin läpi. Eli arvioidaan sitä riskin ja sen rekisteröidyn henkilön riskiä, että miten todennäköinen tämän riskin toteutuminen on. Ja sitten jos se toteutuu, niin mitä ne on ne käytännön vaikutukset. Eli mitä sen rekisteröidyn elämässä muuttuu, mitä sille tapahtuu, että voiko olla mahdollisuus, että se henkilö menettää työnsä, voiko olla mahdollisuus, että siellä niin kuin henkilötiedot menevät julkiseksi ja siitä tulee jotain mainehaittaa tälle ihmiselle. Joutuuko hän syrjityksi vaikka tämän tietojen julkaisemisen johdosta? No sitten sen lisäksi, kun tämä arvio tehty tai sen arvioinnin aikana, niin on syytä kuulla sen oman organisaation tietosuojavastaavaa, jos semmoinen on nimitetty, tai sitten ottaa se tietosuojasta vastaava henkilö mukaan ihan siihen arviointiin kokonaisuutena. Ja jos vaan suinkin mahdollista, niin sitten myös näitä kohteena olevia henkilöitä tulisi kuulla. Ja sitten tämän kaiken jälkeen vielä, jos näyttää, että se riski jää korkeaksi, se jäännösriski, niin sitten tulisi ottaa yhteyttä tuonne tietosuojaviranomaiseen tämmöistä ennakkokuulemista varten. Hyvä. No vielä hetken käytän aikaa tuohon tietosuojan hallintamallista puhumiseen ja sitten vielä pari minuuttia jää kysymyksille aikaa. Mutta, eli tämä hallintamalli niin tarkoittaa sitä, että meillä on vähän laajempi kokonaisvaltaisempi hallinnointitapa siihen muun muassa näihin tietosuojariskeihin ja siihen korkeariskisiin henkilötietojen käsittelyyn kuin nämä pelkät yksittäiset DPIat, jotka on siis totta kai osa myös tätä hallintamallia. Ja tavoitteena on tosissaan tämä tämmöinen niin kuin tietosuojan ja tietosuojariskien jokapäiväisten hallinta osana sitä omaa organisaation toimintaa. Eli että vältetään sieltä niiden riskien, tämä on tämmöinen ennakoiva näkökulma tähän, eli vältetään niiden riskien realisoitumista ja myöskin sitä, että vaikka jos ne riskit realisoituisi ja tapahtuisi konkreettisesti, niin ne vaikutukset jäisi ehkä sitten rajatummiksi ja eivät sillä tavalla olisi yhtä katastrofaalisia. Ja tämän niin kuin lähtökohtan, tässä on muutama tämmöinen lähtökohta tälle hallintamallille, ja se lähtee ihan siitä, että se tietosuojan perusdokumentaatio on kunnossa. Eli on se niin kuin,
selostekäsittelytoimista, joka on tämä tämmöinen tietoinventaari, eli mitä tietoa meillä on, mihin me sitä käytetään, missä ne tiedot on, missä järjestelmissä, kuka niihin pääsee. Niin tämmöiset niin kuin perustiedot, tiedät mitä tietoa sulla on ja mihin sitä tietoa käsitellään, niin siitä lähtee. Tämä on niin kuin ihan perustavanlaatuinen tälle, että sä voit edes sanoa, että sulla on joku hallinta siihen sun henkilötietoihin tai sun käsittelemiin henkilötietoihin. Myöskin sitten kaikki muu dokumentaatio, tietosuojaselosteet, omat tietosuojapolitiikat, ohjeistukset noille työntekijöille, niin nämä on kaikki sitä dokumentaatiota, mikä pitää olla kunnossa, kun tätä tietosuojan hallintamallia lähdetään rakentamaan. Ja sitten nämä säännölliset riskiarvioinnit on toinen, eli käydään sitä omaa toimintaa säännöllisesti läpi ja arvioidaan sitä, että mitä riskejä siellä yleisesti voi olla. Ei pelkästään näitä, että onko tässä korkea riski, vaan myöskin, että onko jotain muita tietosuojariskejä, jotka ei ole välttämättä niin kuin korkeatasoisia, mutta kuitenkin, että pitääkö johonkin muuhun sitten niin kuin reagoida ja jollain muilla hallintatoimenpiteillä sitten pyrkii madaltamaan niitäkin riskejä. Ja kolmantena sitten tärkeänä, että selkeytetään ne semmoiset niin kuin roolit ja vastuut siellä organisaatiossa, että jokainen tietää, mitä pitää tehdä ja kuka vastaa mistäkin. Ja tämä tietosuojan hallintamalli, niin siinä on niin monta säijettä, niin mä tiivistäisin tämän tällä tavalla, että viiteen ajatukseen, jotka kannattaa pitää mielessä, kun sitä hallintamallia lähtee rakentamaan. Eli tosissaan, niin kuin mä mainitsinkin jo tuosta näistä roolituksista ja vastuista, eli kuka tekee ja mitä, niin se on se lähtökohta tälle, että on selkeää, mitä tehdään, kuka tekee. Ja tässä on olennaista myös se, että tämä koko tietosuojan hallintamalli ja vastuu lähtee sieltä johdosta. Jos organisaation johto ei ole sitoutunut tähän tietosuojan niin kuin korkeaan arvostukseen, niin se niin kuin näkyy myös siellä muussa tekemisessä. Tai sanotaan, että se on ainakin huomattavasti vaikeampaa se tietosuojan läpivieminen sit siellä organisaatiossa. No toinen mitä mä niin kuin painottaisin tässä, niin on tuo sisäinen kommunikaatio ja se, että luodaan semmoinen ilmapiiri, mahdollistetaan niiden tietosuojakysymysten kysyminen. Tämä liittyy siihen roolitukseen, että tiedetään, keneltä mennään kysymään, jos tulee siinä, jos ihan kenelle tahansa työntekijälle siinä omassa organisaatiossa niin kuin ajatus, että hei, onkohan tässä joku tietosuojajuttu. Ei edes välttämättä silleen, että hei, tässä on nyt joku riski, tässä on joku ongelma, vaan ihan vaan semmoinen, että pitäisiköhän tätä miettiä, niin tiedetään, keltä mennään kysymään. Ja sit kolmas on, että no mitäs niillä tiedoilla nyt sit saikaan tehdä, ja se on tätä niin kuin liittyy siihen kommunikaatioon taas, eli lisätään tätä niin kuin, tietosuojatietoisuutta sekä tämmöisillä ihan niin kuin säännöllisillä koulutuksilla koko organisaatiolle ja tietyillä rooleissa tarvitseville, niin kuin sitä syvempää tietoisuutta tarvitseville henkilöille anteeksi. Ja sitten myöskin semmoisia ihan niin kuin käytännön ohjeistuksia, että niin kuin siihen jokapäiväisessä toiminnassa jotain tietoiskuja ja niin kuin jotain huoneentauluja, tämän tyyppistä, pidetään näitä asioita esiin. Ja sitten kun nämä on selkeytetty ja nämä periaatteet niin kuin on mietitty, niin sitten tämmöisiä tietosuojan vuosikellotehtäviä määritetään, eli päivitetään sitä dokumentaatiota, päivitetään niitä riskiarviointeja määräajoin ja käydään niitä läpi sitä omaa toimintaa systemaattisesti. Ja tällä tavalla pyritään sitten viemään sitä tietosuojatasoa ja tietosuojatietoisuutta vaikka vähän niin kuin eteenpäinkin siitä lähtötasosta. Ja sitten vielä viimeisenä tähän, mitä, niin kuin, tähän hallintamalliin, että tätä kehittämistä, sitä oman osaamisen kehittämistä voidaan tehdä, niin tulisi myös säännöllisesti, esimerkiksi aina loppuvuodesta tai muuten säännölliseen ajankohtaan, niin arvioida sitten sitä omaa tekemistä, reflektoida vähän, että no mitä sitten tulikaan tehtyä, onko tämä meidän toiminta sillä tasolla, millä me sen halutaan olevan, ja onko jotain niin kuin kehityskohteita, mitä me halutaan parantaa meidän organisaatiossa, onko ollut jotain tietosuoja
loukkauksia, mistä pitäisi oppia, onko jotain muuta, niin onko jotkut tietyt kysymykset noussut tämän vuoden aikana esimerkiksi organisaatiossa useampaan kertaan esille, että pitäisikö tähän jollakin tapaa puuttua. Niin näiden viiden kohdan kautta niin pystyy lähteä rakentamaan jo aika hyvin sitä niin kuin perusrunkoa sille tietosuojan hallintamallille, joka on sitten osa sitä jokapäiväistä työtä ja niin kuin sitä tietosuojakulttuuria. Tämä ei tietenkään rakennu ihan yhdessä yössä, eli tämä vaatii systemaattista työtä, vahvaa jalkauttamista, selkeät tämmöiset niin kuin viestinviejät ja ne niin kuin semmoiset soihdunkantajat, jotka niin kuin ylläpitää ja niin kuin ärsytykseen saakka muistuttaa näistä asioista, mutta pikkuhiljaa se kulttuuri alkaa sieltä kehittyä ja muuttua. Ja sitä kautta sitten myöskin niin kuin se organisaatio itsessään alkaa osata tuottaa niitä kysymyksiä ja niin kuin hoitaa niitä tietosuoja-asioita ihan niin kuin sen sisäistetyn tietosuojan niin kuin, ja oletusarvoisen tietosuojan mukaisesti.